Sehän lähti hyvin. Joo. Vittu alusta. Antti! No? Rupeanko mä kurkistelemaan sun korvan takaa ärsyttävää? Joo, mua ei kiinnosta se vielä. Entisen maajoukkueen kapteenina mä häpeän. Niin mä tiedän. Mä häpeän. Mua ei nyt kiinnosta se. Ei, puhutaanko me nyt siitä vitun Britkestä vai Interludesta vai mistä kohta? Ei nyt sano mitään, mutta mä koitan keskittyä. Lähetäänkö tosta soolon lopusta tai alusta ihan vitun sama? Vittu! Laita uudestaan. Älä saatana! Ihanko tosi? Eli neloselle lopetus. Neloselle lopetus. Okei. Te sovitatte se uudelleen. Enpä usko. Nice. Vittu! Kuulostaa aika spitaaliselta. Lisää! En vitussa!